Mä olin itse odottanut tätä viikkoa, kuuta nousevaa, siis jo monta viikkoa olin juurikin tätä kyseistä viikkoa odottanut, koska tällä viikolla oli tarkoitus, että allekirjoittaneen lätkäkausi alkaa. Mm. Ja eilen maanantaina meidän perinteisesti niin hokivuoro on tuolla Helsingin Hernesaaren jäähallissa ja eilen sitten siinä koko aamupäivä ja päivä meni vähän niin kuin sormia naputellessa ja luistimia ja kypäriä ja mailoja hiplatessa, että kohta pääsee taas jäälle ja pakkasin autoja ja lähdin ajelemaan sitten toiselle puolelle Helsinkiä ja pistin siinä sitten kuumakeelit perseeseen alaselkään ja, ja ei muuta kuin kohti Hernesaarta ja äärimmäisen innokkaana tietenkin, että pääsee pelaamaan lätkää. Ja siinä sitten jos et nyt tiedä, missä päin Helsingin Hernesaari sijaitsee, niin se on aika lailla niin kuin yksi eteläisimpiä nokkia, mitä tästä kaupungista löytyy. Kyllä. Ja siinä vieressä on myös sitten tämä kuuluisa löylyravintola, jossa ihmiset käy saunassa ja se on siellä suunnilla. Ja mä olin sitten ajelemassa siinä löylyn kohdalla, kun satuin katsomaan puhelinta ja huomasin, että meidän lätkäryhmä oli tullut viestejä. Haluin niitä siinä sitten vähän niin kuin vasemmalla silmällä lueskelemaan, että mitä sinne oli tullut. Ja sitten yksi pelikaveri oli laittanut, että halli kii. Mä tähän. Tämä on okei, aika jännä. Jatkoi ajamista ja siitä ei ole hirveän pitkä matka sinne jäähallille. Ja sinne kun sitten päädyin, niin huomasin, että siellä oli kaikki äijät vittu pihalla. Eli ei kukaan ollut päässyt sisään. Ei kukaan ollut päässyt sisälle. Ja niin se oli, että halli oli kiinni. Se on ihan kiva, kun joku olisi vaan meidän vuorolle ilmoittanut, että vasta viikon päästä on jäät. Että ne alkaa, että halli on auki vasta silloin. Kyllä, 18.9. No mut tuli lämmiteltyä selkä kuitenkin keelillä ja, perseitä kaikki kondikseen. Tuli kuuman pyllyn kanssa ajeli sitten ympäri Helsinkiä. No mut se on ihan mahtavaa. Ai sekin välillä joskus. Sitä unohtaa, että kuinka ihanalta se tuntuu syksyisessä illassa ajella tuli kuuman pyllyn kanssa ympäri Helsingin katuja. Tein sitä itse monesti, ilman yhtään mitään jäävuoroa. Ai että mua harmitti. Ei päässyt pelaamaan, ei. Siellä onkohan hakattiin ovea turhaan. Onkohan missään muissa harrastuksissa niin samaa? Mä oon siis miettinyt esimerkiksi sitä, että mehän käytiin aikoinaan sun kanssa kuvaamassa yksi tällainen sketsi, jossa sitten pääsimme samassa tutustumaan erääseen helsinkiläiseen tällaiseen no ehkä nyt seksiluola on vähän väärä sanonta, koska se ei ollut mikään luola, mutta tällainen jonkin sortin siis seksiklubi. Klubi. Ehkä se olisi klubi, joo. Eli siellä on niinku tiloja, mitä voi sitten vuokrata. Joo, siellä ja sitten sä maksaat sinne jäsenmaksua, että pääset sitten juhliin ja käyttää niitä siellä tiloja. Siellä oli kaikenlaisia parivaihtojuhlia ynnä muita. Sitten siellä oli se niinku huoneita, missä pystyi olemaan, että siellä oli valmiiksi vaikka tehty joku lääkärin vastaanotto. Niin sun ei tarvitse niinku kotiin roudata niitä kamoja, vaan sä voit sun vaikka oman puolisosi kanssa mennä sitten sinne. Ja siellä voitte tunnin leikkiä, lääkärileikkiä ja sitten muistan kyllä. Ja sitten sä maksat siitä jonkun tällaisen. No mun mielestä se oli vähän niin kuin kuntosali, että sä maksoit no siitä jonkun kuukausi jäsenyyden. No just tätä mä niin kuin haen, että siinä on tavallaan, että se on niin kuin harrastus siinä, missä muutkin, että maksetaan näitä. Niin mä mietin, onko siellä koskaan käynyt niin, että joku on siellä kuumakeilit perseeseen kämpillä jo. Ajellut tuli kuumalla pyllyllä pitkin Helsingin katuja. Ja sit tulee sinne jonkun teollisuushallin pihaa ja näkee, että täällä on perkele koko porukka ulkona. Klubi aukeaa vasta ensi viikolla. Voi perse. Sitten siellä on liukkarit kikkelissä valmiina. Esa on ottanut 3 viagraa jo ennen siinä. Aivan kireellä housuetumuksella siinä sitten. No kai mä prismaan sitten. Siellä oli jauhelihan tarjouksessa, kai mä menen sitten sen kautta kotiin tässä, ettei kai auta. Täällä suunnalla kun ollaan, niin tossahan toi hyvä toi 24H autopesula. Varmaan pesetään auton tässä samalla hirveänä dongilla. Siinä keskustelee kaikkien muiden pettyneiden kanssa. Miksei kukaan ollut ilmoittunut, että klubi aukeaa vasta ensi viikolla? No en tiedä. Tai sitten ne, jotka oli mennyt sinne ryhmähuoneeseen, niin vaan siinä. No kai me nyt voidaan tässä muutenkin. Niin, kyllä. Pihalla. Mutta se oli mielenkiintoinen paikka kyllä. Käytiin tosiaan kuvaamassa silloin FOMO TV-ohjelmaa sitten siellä pikku pätkä, niin se oli kyllä. Siellä oli vaikka kaikenlaisia pätkiä ehkä kuvattu, en tiedä johonkin omaan käyttöön todennäköisesti. Joo, mutta vaikutti hienolta setiltä ja siis semmoinen hyvin harvinainen tilaisuus oli myös siinä mielessä, että meille ilmoitettiin heti kun me mentiin sinne, että nyt pitää ottaa sitten silleen niin kuin, että älkää aiheuttako liikaa meteliä.
Eikä muuta. Sitten mä otin, että eikä me tässä nyt, kunhan nyt kuvataan. Sitten, niin, että ei mutta, mikään naapurikiinteistö niin, ääni kuulu kuitenkaan. Sanoit, joo ei, mutta että täällä on yksi niin kuin sessio menossa. Niin olikin. Ja sitten me oltiin siinä, että okei. Ja se oli jotenkin ihan siistiä. Keskiviikko kello yli 11 päivää. Joo, ja siinä oli jotenkin siinä itsekin tuli sellainen niin kuin siisti fiilis, että niin. Et näin se menee, että harrastuksia on monenlaisia ja tällainen eroottinen harrastus voi olla yksi. Kyllä. Ja se oli jotenkin hienoa, että siinä missä me sitten tehtiin töitä, siinä niin kuin seinän toisella puolella kuvattiin, hei, että okei, toi oli hyvä, otetaan vielä lähärit tässä ja ynnä muuta. Ja no, Viki, voiko heiluttaa sitä dildoa vähän enemmän lähempänä köpin päätä ja kaikkea muuta. Niin sitten samaan aikaan välillä kuuluu jotain ääniä sieltä toiselta puolelta. Joo, siinä loppujen lopuksi sitten joku tyyppi hän käveli sieltä huoneesta sitten silleen, että sori, keskeytin, kun mä jotain. Joo, ei sä et keskeyttänyt. Me varmaan keskeytettiin jotain, että ei. Saitteko te jokaisen oton jälkeen uploadit? Joo, ei. Se oli silleen, että yritettiin vähän kuvata siinä samaan aikaan kuulu sitä. Kuka taputtaa? Hiljaisuus kuvataan! Eikö nyt, no niin. Voisitko käydä huikkaa tuohon seinän toiselle puolelle? Mutta siis mun mielestä siinä oli vaan hauskaa niinku se, että et siinä on se sama sellainen, että vaikka sen tietää olevan, niinku, että mehän siellä nimenomaan ollaan silleen niinku, vieraina. Niin, ja sitten aina kun noihin paikkoihin menee, niin on jotenkin sellainen olo, kun ei se nyt ole kuitenkaan ensimmäinen kerta, kun mekin ollaan tuollaisissa paikoissa oltu, työn puolesta varsinkin yleensä siellä ollaan oltu, jos en tiedä silti. Työn puolesta on tullut oltua ainoastaan. Kuukausikortti pullottaa takataskusta. Nyt tulisi tapaus vähän väärää kohtaa. No mut kuuntele loppuun. Et kun siellä on oltu työn puolesta ja näin niin, poispäin, niin sehän menee just tähän, mitä me nyt tehdään. Eli me vittu hihitetään asialle sillä, että jiekköpi on käynyt siellä. Koska totuus on se, että mitä sitten vaikka käviskin, kun sehän se pointti on just siinä, että se on niinku todella luonnollinen asia ja semmoista niinku palveluita järketään. Niin siinä on aina se sama fiilis silti, että kun sä meet sinne ja sitten just joku on silleen, että näyttää sulle se vaikka, että täällä on esimerkiksi tällaisia, että ottaa joku hirveän dildon siihen käteen. Tai sitten, että tuolla on nyt joku sessio jossakin, sitten siellä kuuluu jotain ääniä. Niin sitten me molemmat niin kuin esitetään, siis nimenomaan esitetään, että sillä, että Niin se on ihan yhtä luonnollista se, kun tiedät, kun sä katsot vanhempien kanssa telkkaria, ja tulee joku seksikohtaus siinä jossain elokuvassa. Niin se on aina siellä sama, kaikki koittaa esittää sillä, että perfect normal. Tämä on ihan täysin. Tämän myötähän me ollaan kaikki synnytty. Joo, tämä ei outoa yhtään kattoa äiti ja isän kanssa sitä, että jotain paukutetaan seinää vasten tuossa. Aivan täysin. Jotain levottomia siinä. Joo. Miksi me edes katsotaan perheen kanssa levottomia? Sekin on niinku kysymys. Mutta se, että tähän se, meidän kohdalla, niin tähän hihittelyhän se aina menee. Niin sen takia mä mietin, että jos nyt oikeasti siis kävisin siellä joskus muutenkin kuin töiden puolesta, niin mulla varmaan se ongelma olisi just se, että mä olisin siellä silleen, kun se olisi, että no niin, että nyt turpa kiinni ja pistetään käsiraudat käsiin. Mä olin sillä tavalla, Niin en mäkään usko, että mä hirveän luontevasti osaisin siinä tilanteessa olla. No en mä pysty edes siihen, että joku puhuu mulle jotain rumia, tiedäkö. En mä niin pysty siihen, että jos joku sanoo mulle silleen. Ensinnäkin mä suutun siitä. Tai jos joku sanoo mulle. Miksi sä noin sanoit? Niin, että joku sanoo silleen. Niin haukut sanoo. Ei, joku sanoo. Jos joku sanoo. Tarkoitat sä oikeesti? Joku sanoo mulle just silleen. Jostainhan toi tulee. Niin, mutta just tiedät, että toi on varmaan joku oikea ongelma. Ja sit mä alan tiuskimaan, tiedätkö, itse takas, kun toinen on silleen niin kuin, että älä sano mitään. Mä oon, älä sä vittu määräile mua. Älä sä määräile. Eikö siis mä kuitenkin, no niin, mene takas tähän muodon. Eikö taas huomaa, sä teet siellä taas, sä taas määräilet mua. Anna mun itse päättää. Niin. Joo, näin se on. Sä oot paha poika. En oo. Mä ärsyttää, että mut lokeroidaan tolla tavalla.
Aihan se on vaan rooli. Joo. Se on vaan rooli. Mä oon tosi kiltti tyyppi ja mukava ihminen. Mutta olisi ollut kiva päästä eilen pelaamaan lätkää, mutta en päässyt. Ensi viikolla sitten. Joo, tämän kaiken pohjana tosiaan oli se, että sä et harmiksen päässyt pelaamaan lätkää. Mä huomasin, että tuossa oli hyvä linkkaus tuolta X:n, eli entisen Twitterin maailmasta. Siis me nykyään aika paljon koetan vältellä tätä, mutta sitten tulee aina ilmoituksia välillä, kun joku on johonkin tägännyt. Joo. Ja niin täällä oli Andreas laittanut ja muistellut vanhaa, kun oli laittanut tällaisen jaetun. Hän oli jakanut yhden kommentin täällä. Ja sitten laittanut vaan tähän, että aina ja pari naurunaamaa ja sitten hashtag Kyrpäjoki, Vikidilaatio, Köpikalle. Sitten mä olin hetken aikaa sillä, että mikähän juttu oli siis niin kuin hashtag Kyrpäjoki. Sitten mun piti katsoa, että no minkä hän on jakanut. Ja hän on jakanut siis tällaisen erään ihmisen kommentin oikotieasunnot jakamaan twiittiin, jossa siis kerrotaan, että tässä on upea koti Helsingin Kalasataman tornitalossa. Mä en ole siis katsonut, että minkälainen kämppä on kyseessä, mutta tähän on sitten kommentoinut eräs henkilö, että tuolla hinnalla saa viihtyisen asunnon rauhallisesta talosta muualta. Ja sitten mä muistin, että aivan, hashtag Kyrpäjoki on se, kun me joskus vuosia sitten aamuradiossa ollaan tästä samasta niinku puhuttu, ehkä useampaankin kertaan. Varmaan joo. Että mikä siinä on? Siis toi on niinku joku ihan oma, siis mä niinku sanon, että toi on joku semmonen niinku, minkä pitäisi diagnosoida jossain lääkärissä. Toi saattaa olla vaan semmonen niinku geeni, kun kaikille ei oo sitä, mutta osalla ihmisistä on. Että jos he näkee pääkaupunkiseudulta tarjolla olevan myynti-ilmoituksen asunnosta. Eikä välttämättä tarvi olla edes PK-seudulta. No mut jostain isoista kasvukeskuksista. Just näin. Niin siihen pitää. Siis sillä musta tuntuu, että ihmisillä on joku geeni, että ne ei niinku mahda itselleen mitään, että niitä on pakko kirjoittaa siihen, että no, täältä saisi Klaukkalasta jonkun tällaisen ja tollaisen. Tai pihalla ja sauna Pihtiputaalta ja saisi tällaisen näin. Ja sillä, joo, mutta kun tää ei ole myynnissä nyt Pihtiputaalta, ei Klaukkalasta, vaan tää on Tampereelta. Tai tää on Helsingistä. Ja se nyt maksaa tämän verran. Ja sit just niinku ootko sä kiinnostunut tai ostamassa? Toi siis kuulostaa, niin, että tää kuulostaa siis muutenkin, siis tää kuulostaa ihan niinku itsessään niinku vitsiltä tää lause. Että tuolla hinnalla saa viihtyisen asunnon rauhallisesta talosta muualta. Että ei nyt. Ei edes mitään paikkaa, vaan silleen, että muualta. Jostain muualta. No kai nyt sillä saa. Ai saake, niin miten hauskaa. Tässä just joku Tero on kommentoinut tähän samaan, että tuolla hinnalla voi ostaa vaikka koko Tohmajärven kunnan, mutta milloin ihmiset ymmärtää, että ei vittu kukaan halua mitään ostaa sieltä tai muuttaa sinne. Niin sehän se just on, että kyllä sillä hinnalla sillä saa vaikka mitä. Esimerkkinä, jos on joku sellainen ihminen, joka on sanonut vaikka työn Helsingistä. Ja sitten hän ajattelee, että no hei, että mä en halua mennä vuokralle, vaan mä ostan asunnon. Hän alkaa katsoa loogisesti asuntoja Helsingin tai ainakin vähintään Espoo ja Vantaan alueelta. Ja joku tulee sanoa silleen, että hei, tiesit sä, että tolla rahalla sä saat täältä jostain Imatran perämettästä niin Hirsilinna. Sä et, joo, tiedän. Mutta se ei juurikaan auta mua, kun mun pitää päästä tuonne Helsinkiin ja tehdä töitä sieltä, niin sit mun työnantajakin on vähän jopa pettynyt, jos mä kerron sen, että hei, mä oon täällä Imatralla. Niin. Mä ostin täältä kämpä. Mitä helvettiä siellä teet? Niin, se pitäisi olla täällä. No joku daami sanoi tuossa Twitterissä, että tällaiseen saa täältä paljon halvemmalla, että vähän samaan hintaan, niin sai vähän enemmän sitten kuin tänne Imatralle muuten. Sä olet, joo, no mutta kun sun pitäisi käydä töitä. Töitä sulla ei sitten enää. Töitä sulla ei enää. Ai perkele, ja ne meni tässä samassa nyt. Joo, mielestäni tämä on ihan mahtavaa. Niin mä veikkaan, että Kyrpäjoki on liittynyt siihen, kun me ollaan annettu jollekin paikkakunnalle joku ihan, siis voi olla. Ollaan joo. Varmaan puhuteltu siitä, että Kyrpäjoelta saa niin jonkun hirsilinnä jollain, mutta se on niinku käsittämätöntä. Ja kun fakta on kuitenkin se, että eihän kukaan haluaisi asua kalliissa asunnossa, jos ei olisi pakko. Niin. Siis ei niinku, ei millään muotoa. Niin, kaikki on varmaan mielellään maksaisi omasta asunnostaan, oli sitten vuokra tai mikä tahansa, niin vähemmän niin, kuin mitä siitä pitää maksaa. Mutta sitten on olemassa sellaiset kuin markkina-alueet. Ja sitten ne hinnat menee niitten mukaan. Kyllä mä olisin ollut tosi pettynyt, jos mä aikoinaan, kun mä olin ammattikorkeakoulussa Virroilla, niin olisin mun 34 yksiöstä niin maksanut vuokraa
950. Just näin. Ne olisi ollut tosi pettynyt. Et sen takia se oli 257 euroa. Niin. Koska se oli virroilla. Niin, just näin. Se ei ollut näin. Helsingissä, ei Tampereella, ei edes Porissa. Se oli virroilla. Ja ne, se on niinku, se on hyvin ymmärrettävää, että... Mut silti. Joku on, ja sit, siis mä alan käyttää tota just nimenomaan. Siis toi ihan loistava, että ei edes mitään määriteltyä paikkakuntaa, vaan sillä, että jostain muualta saisi jotain muuta tolla rahalla. Niin. Niin saisihan sitä bensaakin vaikka tuolta Rapakon toiselta puolelta. Niin saisi. Miksi se käy Jenkeissä tankkaamassa? Niin. Tolla rahalla, mitä nyt laitat tankkiin, saisi kaksi tankillista niin. Siellä. Mitä sä täällä tankkaat? Mihin täällä tankkaat sitten? Mä saatu asumaan täällä elämään. Ai jaa, okei. Onko toi ainut selitys? No ei siis on. Luulisin, että se olisi ihan hyvä selitys. Niin kuin just tämä, että Mersu, joku laittaa, että Mersun hinnalla saa 3 Toyota Mikro, mutta ei kukaan halua, jaksa, ei kukaan halua yhtäkään, jos se ei pakko. Höpö, löpö, hei. Nyt loppuu. Menikö viiva yli? Vähän meni. Just viikonloppuna näytin yhdelle Pemaria Mersukuskille keskari. Mitkä näyttää? Miksi se näyttää? Tukone saatana änkää tuommoisissa paikoissa, kun näkee 2 kilometrin päähän, että tuossa nyt 2 kaistaa muuttuu 1. Elä ajaa sinne eteen. Kun meet siitä kohdalta, missä sä oot, niin siitä meet siihen jonnoon. Saakeli ärsyttää, kun jengi painaa sinne liikennemerkin kohdalle ja sieltä lähtee sitten vilikuttelemaan. Se on kyllä ärsyttävää. Pakko oli nostaa. Toinen oli pemmikuski ja toinen oli mersukuski. Eli siis kerrosit näin. Eli kun on tie, missä on 2 kaistaa ja siellä on joku tietyömaa eessä. Joo, siellä toinen kaista. Ja se näkyy niin kuin 2 kilometrin päähän, että tämä muuttuu oikeasti 1-kaistaiseksi pikkupätkäksi. Joo. Niin sitten jengi painaa sinne päätyyn asti, vaikka siinä on niin kuin kilometrin jono. Ja sieltä vasta sitten liittyy siihen jonoon. Mikä sillä kirjaimellisesti siis merkitys, en sano, että olisi ollut se mersukuski, mutta mikä sillä varsinaisesti on merkitys sillä, että he sieltä päästä menee mukaan siihen jonoon kuin siitä keskeltä. Heihän no kun kaikki muutkin menee siitä keskeltä. Niin, että ne ei ole saanut sieltä päästä no mennä. Eihän ne saakeli, kun ne ohittaa sen kilometrin jonoon silleen siis törkyisesti. Joo, siis mä oon aina... Saatana. Anteeksi. Ja mä ymmärrän... Ja kun ne kattoo vielä siitä ikkunasta silleen, että ähä, mäpä ajan tonne ja menen tuolta. Ja ne ei voita sillä dick movella oikeesti kuin 15 sekuntia, koska se... Niin! Niin sit... Eläkää! Saakeli! Tämä mies on tappanut jäniksi ja mä en lähtisi keulimaan hänelle liikenteessä. Pois se minusta. Niin siis mä olin sanomassa, että ei ainakaan itseäni häirittäisi siinä siis mitään ihan sama mistä kohtaa sinne menee, mutta se, että pysyttäisiin niinku liikkeessä. Se on huono juttu, jos pysää sinne, koska se vetoketjuliikehän tulee nimenomaan siitä, että ihmiset niinku on ainakin pienessä liikkeessä koko ajan. Mutta suomalaisten vetoketjuliikettä kyllä Ville silti edelleen eniten hidastaa juuri sinunlaiset käävät. Mitkä? Jotka on sit silleen, että mä en anna sulle sitä tietä. Ei, kyllä mä aina sen annan sen tien, jos se mun eestä vaikka siihen tulee, mutta mua niin vaan ärsyttää, kun sit niinku, siinä on moni ihminen, joka on tehnyt sen silleen, että no niin, mä menen tästä tai mä menen suoraan tohon jonoon tai jotakin. Joo. Sitten jen... Niin. Painaa siitä. Saakeli. Niin. Ja sitkö nyt... Niin, sano vaan. Niin, kun sitten niitä kattoo silleen silmiin niin siitä sivuikkunasta, niin ne silleen hymäilee. Näyttekö ne sulle tälleen näin? Ei näytä noin. On sit sen ollut minä, koska mä yleensä näytän sitä omasta ikkunastani niin aina kun mä oon siellä liikennemerkin vieressä ajanut sen päätyöstä, niin mä oon tällä tavalla. Saakeli. On se saakeli. Sellaista.
Mitä? Kyllä se on. Joku laittoi hyvin, että sä saisit vinkin parempaa liikennekäyttäytymistä jossain muualla. Tuolla samalla rahalla saisi jostain muualta paljon parempaa. Ja missä ei ole kaksikaistisia teitä, niin ei tarvitse tollastakaan miettiä. Se on niin ihan totta. Niin ja myöskin se, että niin kuin ylipäätään niin se, että eihän monella paikkakunnalla, kun vaikka liikennevaloja, niin ei tarvitse mistään sellaisista miettiä, eikä tarvitse ryhmittyäkään mihinkään kaistalle, kun on vain yksi kaista ja kaikkea muuta, niin se on helppoa silleen. Jos haluaa nähdä liikennevalo, käy autopesussa välillä ja niin, just näin. Siinähän se sitten onkin. Tai sitten, niin, Mersuilla ja Bemareilla, kun pääsee aika kovaa, niin sitä... Mun maasturillakin pääsee lujaa. Niin, eikä, siis mitä mä en osku tähän ollaan sanomaan, että me nyt vaan sattuu olemaan siis oskulla Bemari ja mulla Mersu, mutta tietysti että ne niinku, se on välillä semmoista, että voi olla. Mutta hei, mun auto olikin tämän vuoden top 2 myydympiä autojen listalla. Hei, ei tää mikään mainos ole, että... No, mutta jossain. Mun pitää päästä nyt nokittaa. Niin. Suomi on köyhä ihmisten maa. Täällä on paljon. Lopeta. Paljon niitä, jotka haluaa ostaa. Laita musiikkia. Se on vähän sama, sen takia ihmiset tykkää ostaa Ikea. Ei mennä näihin autoaiheisiin nyt. Ihmiset tykkää ostaa Ikea myös. Miksi? No sen takia, se on halpaa. Ei sekään nykyään ole halpaa. Eikö? No ei ole. Mikä ei ole nykyään halpaa? Mä katsotin, kun mä oon ostanut ihan kunnon huonekaluliikkeestä. Mikä ei ole nykyään halpaa? Ai saakeli. Ei kai. Oot sä ihan oikeassa. Ja sitä paitsi ite niin on sitä mieltä, että voisin myydä koko auton pois. Ai jaa. Ei sitä mulle kuin harmia. Niinkö? Ei oo. Ai jaa. No kun siinä on kuluja ja... No niinhän niin saa. Sitten mä osaan sillä ajaa, mä saan sakkoja tuolla ja kaiken näköistä muuta, niin... Ihan... Saatana polku. No, se ei ole autovika. No ei ole, mutta niin kuin mä sanoin, niin polkupyörä sopii saatana paremmin. No siis. Arvaa paljon mä sain sakkoja tai muuta, niin sain HSL-kortilla aikoinaan. En yhtäkään. En yhtäkään. No se on ihan totta. Bussiikkunasta niin mä katsoin vielä, että kato, tuolla Toyota Masturissa joku äijä, joka huutaa. Huutaa näyttää pikkuja jollakin toisella. No. Ja laitoin napin korviin ja katselin ulos ikkunasta. Sunshine reggae. Joo, mä oikeesti, jos ihan rehellisesti hetken ilman vitsiä, niin älkää ostako autoa ikinä, jos se pakko. Ihan täysin turha laitos. Scars issue. Tää on Scars issue. Kyllä, scars issue. Scars issue. Rich, bless you. Bless you. Vikit valitsemaan musiikkia. Red Hot Chili Peppers. Scars issue. Issue. Ah, bless you. Nyt kun sä vastaat tajua. Ai oskuu vai? Niin. Scars issue. Bless you. Mä olin ensimmäistä kertaa vanhempaa illassa. Wow. Mä olin ensimmäistä kertaa vanhempaa illassa. Toki. Tyttäreni on päiväkodissa, niin... Miksi hän osasit mua, niin kuin varsinaisella? Toki, poikani takia, Juuso on päiväkodissa. Niin sen takia sinne tietenkin sitten menin. Ja ennen en ole vanhempainlassa ollut, mutta totta kai muistan ilman, sen, kun oma... Ilman lasta olet niin, ollut, mutta lapsen mutta kanssa et muistan toki sen hyvin niin kuin sen, että porukat sitten kävi vanhempainlossa. Oli sitten koulussa tai jossain muualla. Se on kyllä hauska ajatus silleen niin kuin kaikista näistä meidän erittäin mauttomista lapsivitseistä, mitä ollaan vuosien aikana kerrottu. Niin mun mielestä paras skenaario, mitä voisi kuvitella, on se, että ei pyöri leikkipuistoissa, ei pyöri tietysti missään maailmallisia missään, mutta käy vanhempain illoissa ilman lasta. Se olisi ihan mahtavaa sen takana tällaista, kun siellä käydään läpi jotain, että joo, että ollaan nyt sitten päätetty ja mietitty, että tässä olisi kaksi vaihtoehtoa, miten voitaisiin kevään leirikoulua rahoittaa. Ja nyt saisi vähän vanhemmat antaa sitten siihen omaa mielipidettä, että pitääkö nämä pienet lapset nyt sitten myyjäiset vai pidetäänkö disko. Siinä diskossa on vähän enemmän sitten ehkä tietysti sitä puuhaa sitten sille iltasella, joka sitten vaatii tietysti läsnäoloa, mutta myyjäisissä pitää sitten kyllä kaikki osallistua tuohon leipoon. Niin sitten sieltä takaa kuuluu sitä, disko! Disko, mä oon sitä diskoa. Ehdottomasti disko! Kenen siskä sä oot?
Onko sillä nyt tässä kohtaa väliä, kenen iskää, kenen äiti minä olen? No hyvähän se olisi tietää, minkä ryhmän lapsi teillä on. Vittu, te ette ymmärrä bisneksestä mitään. Unohtakaa ne myyjäistä tehdä disco. Hei, nopea profiitti. In and out, niin kuin SWAT-tiimi. Anteeksi, kuka sä oot nyt? Hei. Moi. Sitten yhtäkkiä kävelee sieltä sinne luokan eteen ja ottaa kynän. Antaa se sinne Jani-Petterin isälle, että myy mulle tää kynä. Ihan Wolf of Wall Street on aika. Kyllä me se disco tehdään jengi ihan fiiliksissä. Nyt lähtee vaan helvettiin se, kun niin kenen isä se oli? Kenen vanhempi se oli? Ei mitään. Ei sitä täällä aamuisin näy. Ei sitä täällä näy. Joo, siinä se on mun tulevaisuuden trolli. Trollitehtaan tuotos. Alain käymään vanhempainillassa, mihin mä kuulun ollenkaan. No mä kävin vanhempainillassa, missä mua sain kutsun sinne. Ja toki sitten siellä pääsin kuuntelemaan, että miten lapsilla menee siellä tarhassa ja näin edespäin. Mä olin aika yllättynyt, että siellä on mitään tarjoilua. Ei kahvia, ei keksejä, ei mitään. Mä jotenkin olin kuvitellut, että vanhempaa illassa nyt vähintään nyt kahvit tarjotaan. Ei kai. Jos sinne koululle tai tarhalle raahaudutaan niin kuin iltapäivällä tai illalla töitten jälkeen, niin joku chufeet ja joku pienet dominokeksit tai joku vastaavat, mutta ei ainakaan tuolla ollut. Mä jotenkin aina ajattelin, että kun porukat kävi vaikka koulun vanhempaa illoissa, niin kyllä. Siellä on niin kuin pulpetilla kahvia ja keksiä ja sitten kuunnellaan, mitä opettaja kertoo, että miten on kouluvuosi lähtenyt käyntiin ja näin edespäin. Siis mun mielestä tässä on nyt niinku ensinnäkin tehty iso virhe, koska tämä aihe niin sattuu ja resonoi ihmisiin eri näin tavalla. Tänne joku laittaa, että hei nyt sit saatana. Mitä? Vaimo on käynyt kolmen lapseni vanhempainillassa. Samat turhanpäiväiset lätinet ehtoista toiseen. Pakenen todellisuutta teidän ohjelmanne, eikös viki saatana tuo tylsän keski-iän tännekin? Tämä oli Villelle uutta ja ihmeellistä, mutta jotkut on valitettavasti jo eellä. Niin, no se on ihan totta, joo kyllä. Joo, no mutta hei, joka tapauksessa niin mulla on ollut sellainen käsitys, että ei siellä ikinä mitään tarjoilua. Ai jaa, mä jotenkin olin aina siinä. Mutta voi olla myös se, että siis mä oon nyt kuitenkin käynyt tietysti niinku ala-asteeni tuolla niinku Ysärillä ja 2000-luvun alussa, että niin koulusi. Niin, Porissa onhan niin ollut puhettakaan, että jos vanhemmat lähti jokin vanhempaan, että sieltä olisi mitään keksiä tai kahvia saanut. Okei, no mä jotenkin olin ihan siinä, että kyllä täällä nyt ainakin niinku kupin kahvia saa. Joku täällä laittaa, että kyllä heidän lasten päiväkodissa niin kahvit saa, mutta voi toki olla, että en tiedä missä hän sitten asuu, että onko se nyt sitten kaupunkikohtaista tai jotain muuta vastaavaa, mutta ei saanut kuppia kahvia. Siellä sitten kuunneltiin, että miten on tarha syksy lähtenyt käyntiin ja näin edespäin. Ja oma lapseni on sitten tietenkin yhdessä ryhmässä ja siellä on paljon eri ryhmiä, isompia ja pienempiä ryhmiä ja näin edespäin ja jotain eskariryhmää ja kaikkea. Niillähän on sitten kaikilla nimet. Ja osa näistä ryhmistä oli ihan niin kuin silleen ihan, mun mielestä ihan normaalia nimiä, että siellä oli jotain kasveja sitten joillain ryhmillä. Ei esimerkiksi ihan niin kuin heittänyt, että tyyliin saniaiset on vaikka nyt sitten tämä yksi ryhmä. Mutta osa siellä oli kyllä sitten ihan tämmöistä niin kuin hörttölörtön törötin kamaa. Kyrvät. No, mä olin ihan kyrvät, mutta mä ajattelin siellä niin kuin kaikista pahinta silleen, että joo, tässä on tää mustikat, puolukat, saniaiset, sitten yläkerrassa on vähän vanhempien ryhmät täällä. Kyrvät on täällä. Järvimunat on tuolla noin. Ihan kamala. Ei tuommoista nyt vai. Mut Kemissä oli lastentarhassa, eikö teillä ollut Kemissä lastentarhassa, niin ollut vähän silleen niin kuin eri tavalla. Että sieltähän niin kuin, eikö sieltä se yksi tupa pitänyt yhtä sitten aikuisenakin, se Soldiers of Odin? On, joo. Mä olin itse pilvilinnoissa ja siinä oli sitten vierekkäinen ryhmä, oli sitten Soldiers of Odin. Että no kun mä muistan, katsoin, että he joskus leveä, että heillä on pitkä ystävyys takana. Ruutinrannan päiväkodissa, niin joo, alakerrassa oli Hattarat. Oli joku tupasvillat tai joku muistaakseni. Sitten mä olin pilvilinnoissa ja sitten siellä oli se Soldiers of Body oli kans siellä yläkerralla. Ne oli kans siellä. Pilottitakin päällä. Kaikilla muilla ne heijastin liivit päällä. Niin Odinit tulee sieltä pilottitakin päällä tulee. Sitä mä mietin, että mistä päiväkodista ne Hells Angelsit lähti aikoinaan. Sitä ai saakeli. Mitä kanssa miettinyt, että
Saakeli, kun on pitänyt vähän. Mun mielestä pitäisi antaa, siis niinku, niille pitäisi ne ryhmät antaa sen mukaan, että niinku heti ensimmäisen taudin mukaan. Mikä lähtee tulee jylläämään. Niin, että joku esimerkiksi täit. tai kihomadot. Niin, sitten venaillaan vaan siihen asti, että mikä täällä niin, sitten lähtee pyörimään. Mikä ensimmäinen tulee, niin sillä niin kuin, hei, no niin, kiitos Janne. Jannella ripuli, joten tämä ryhmä on nyt ripuli. Tämä ryhmä on nyt noro. tai sitten just silleen, että hei, että täällä on. Pelätään vanhemmille viestiä, että hei ripulilaisten hei, iskät ja äitit. Hei kaikki kihomatojen vanhemmat. No se voisi olla ihan... No olisi se vanhemmillekin hauskempaa. No ois. Niin. Siis ei ja siis mikä, ja se, siis niinku lapsien hankkimisen niinku tarkoitus on se, että niille pääsee nauramaan. Joo, sehän just on se on todellakin niinku, näin. No koska jos mä ymmärtän jotain väärin muussa tapauksessa, koska siis mulla ei ole tosiaan lapsia, mutta monella mun ystävällä on. Ja jos niinku pitäisi tehdä sellainen lyhyt yhteenveto, että miksi niinku lapsia... hankitaan. Niin se on niinku se on pitkälti niinku se että niitä on kauhea kiire ja hinku saada. Ja sille että haluan. Ja sit niitä saadaan ja sit niitä haukutaan. Ja se on niinku se mä en ole vielä kräkännyt mun päässä että miten miksi se menee noin, mut sillä niinku että on ihan hirveä kiire saada ja halu saada joku asia mitä pääsee haukkumaan. Niinku luvan kanssa. Niin mä oon tullut sen tulokseen, että ehkä se on se, että se lapsi on vaan sellainen niin pieni terapeutti, niin. Mikä tuodaan siihen perheeseen. Koska sitten niin kuin kaikista, kun ei muuten ole mitään sellaista syytä niin kuin valittaa, että sä oot mähän tämmöisenä, tiedätkö, niin kuin perus valkoinen heteromies, niin kuin ylempää keski-ihanaa oleva täysin basic äijä, Niin mullahan ei ole mitään semmoista, että mä voin mun ystävien kanssa niinku valittaa mistään. Jos mä sanoin silleen, että nukuin vähän huonosti. Ai, sä nukuit huonosti! Tietäisitpä. Mulla oli 17 kihomatoa perseessä ja lapsi huusi ja joku oksensi ja jotain tällaista. Sitten mutta siis oliko niin, että kun sä harrastit se seksiä, niin joku piti asettaa sun ohimolla ja sanoi sieltä laukea sisään. Oliko niin? Vai oliko se omatahtoinen niinku juttu? Joo. Niin sitten just sillä tavalla, että oli se omasta asiasta. Niin sen takia mun mielestä tämmönen joku, että meidän porukakin nimettäisiin vähän tällä hauskemmin, niin voisi vähän keventää sitä, kun sitähän te vanhemmat haluatte tehdä. Joo, ja mun mielestä tossa on... Te haluatte nauraa niille lapsille. Tossa on hyvä juttu siinä mielessä, että kun ne ryhmän nimet, niin nehän ne, tietenkin sitten se henkilökunta siellä päiväkodissa tai missä tahansa, niin nehän ne sitten keksii, että nämä nyt on sitten hörttölörtön töröttimiä. Budipäät. No, budipäät tai mitä nyt ikinä. Niin siinä mielessä, että ne tulisi ensimmäisen jylläävän taudin mukaan, niin olisi ihan jees, koska mä törmäsin tämmöiseen uutiseen, missä sanottiin, että Helsinki on nimennyt lasten liikuntakerhot heittomerkeissä innostavilla nimillä. Nyt ne todettiin ne nimet lainvastaisiksi. Ja siis Helsingin kaupunki on nimennyt muutaman tuommoisen liikuntakerhon nimillä Easy Sport ja Fun Action. Ja joku on ollut sitä mieltä, että kun näissä liikuntakerhojen nimissä ei ole käytetty maamme kahta pääkieltä, ruotsia tai suomea, niin hän on kannellut siitä sitten johonkin apulaisoikeusasiamiehelle, että tällaiset kerhot on Helsingissä. Ja oikeusasiamiehen kanslia on totta kai joutunut ottaa tämän asian niin kuin käsittelyyn ja on sitten tullut siihen johtopäätään siihen lopputulokseen, että nämä kerhojen nimet ovat lainvastaisia, koska niissä ei sitten suomea tai ruotsia käytetä. Mm-hmm. Ja nyt sitten on annettu Helsingin kaupungin kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialalle ja liikuntapalveluille, niin on annettu sitten jonkun aikaa miettiä, että miten nämä sitten muuttavat ja mitkä ovat nämä uudet nimet. Mä en jotenkin jos ajatella, joku on nähnyt siis vaivaa sen verran, että Easy Sport, lasten liikuntakerho. Funny Action. Niin. Mikä se oli? Fun Action. Ja Easy Sport. Niin ei ole hyviä nimiä, koska siinä ei suomea tai ruotsia, eli suomen kahta pääkieltä käytetä. Mä luulisin, että... Mä luulisin niin kuin siis oikeesti. Joo, mä tiedän, mutta siis mä en edes ajatellut, että se ongelma voisi olla toi niin kuin kielellinen, että ne on niin kuin englanniksi. Mä luulisin, että isompi ongelma on sen, että Fun Action-niminen limusiini esimerkiksi ajelee aika useasti Helsingin keskustassa, mistä kukaan varmaan ei ole sillä, että äiti,
kato, meidän päiväkotiryhmän auto ajelee. Joo, tuolla noin. Niin. Liikuntaryhmän auto. Niin, liikuntaryhmän auto menee joo. Tuolla noin. Ja siinä näemme joku täti jumppaakin siinä mainoksessa jonkun tangon kanssa. Mutta siis asiasta tehtiin tammikuussa kantelu ja päätöksen asiassa teki apulaisoikeusasiamies oikeusasiamiehen kansliasta. Päätöksen mukaan kansalliskielten eli suomen ja ruotsin syrjäyttäminen näiden nimien kohdalla on ristiriidassa 6 kansalliskieltä koskevan lainsäädännön kohdan kanssa. Ja Helsingin kaupungin kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialan mukaan liikuntapalvelut oli tarkoitus nimetä innostavasti, koska ne on tarkoitettu vähän tai ei ollenkaan liikkuville lapsille ja nuorille. Tästä syystä suomen kielen liikuntasanaa haluttiin sitten välttää näissä nimissä. Ja toimiala oli perustellut englanninkielisiä nimityksiä myös sillä, että koulussa, jossa toiminta järjestetään, joidenkin oppilaiden äidinkieli on joku muu kuin suomi tai ruotsi. Näin ehkä sitten maahanmuuttajataustaiset lastetkin osallistuisi sitten vähän helpommin näin. Se on kyllä vaarallista, että jos esimerkiksi tuonne pieni lapsi vaikka, niin oppisi vahingossa vaikka englantia. Vaikka 4 sanan verran. Niin, siis oh my god. 4 sanan tai 2 sanan verran sen verran, että niinku osaisi sanoa, kun häneltä vaikka mummi kysyi, että mikä ei, se oli sitten liikuntakerhon nimi. Hän osaisi sanoa, että se oli fun actions. Ja easy sport. Ja ne tarkoittaa mummi tämmöistä helppoa urheilua ja sitten hauskaa toimintaa. Niin. Ja sitten mummi olisi tällä, wow, sä osaat oikein englantia. Sillä ei, kun siinä kohtaa tulee... Anteeksi, mikä? Ovi lennähtää joo, sille, auki. Anteeksi, mitkä ne nimet oli? Fun action ja easy sport. Mummi on siellä, että satana! Missä meidän? Minun taloudessani täällä... Englantia puhutaan! Satana, englantia puhutaan! Samaan aikaan joku potkaisee ove siellä. Kielipoliisi! Kyllä. Onko täällä laitettu jotain kaupungin... kerhoja jollain muulla nimellä kuin suomi ja ruotsi. Ei jumalakautta. Käsittämätöntä. Porissa se olisi ihan se sama. Koska Porissa jengi osaa niin vähän englantia, että kukaan ei olisi osannut edes korjata sitä oikeaksi. Kaikki olisi ollut vain sillä niin kuin... Joo, toi on varmaan, oikeeta suomea. En kehtaa sanoa mitään. Hassun kuuloinen nimi antaa mennä sille vaan. Ei kukaan, ei se osaisi korjata tällaista. Mutta tämä on siis... No, aina kun kyseessä on niin kuin lapset... Niin aikuiset menee sekaisin. Aivan, se on kyllä. Siis, ja enkä tarkoita siis niin kuin, en sillä tavalla. No joo, mutta vaan tarkoitan siis yleisesti, että aina kun on joo, kyse... Joo, tätä on tuskin kukaan 5-vuotias tehnyt tätä kantaa. Joo, ja just tätä mä tarkoitan, että lakatkaa käyttämästä niitä lapsia sellaisena niin kuin tekosyynä siihen teidän niin kuin omaan älyttömyyteen. Se ärsyttää ihan saatanasti. Kantelussa nosti. Se, että jos on joku silleen, että nyt oli joku tällainen, niin vähemmistöasiat on niin kuin esimerkiksi ihan mahtava. Kun joku mainitsee niin kuin sana homo jossain, niin sitten välittömästi on, mutta lapset, mitä sitten? Älkää niiden lasten, älkää niin kuin aina vedotko, että se sun oma joku ongelmas tai niin kuin älytön sekoilus, niin on niin kuin sen, niin kuin, että lapsia varten tässä. Tämä on ihan sama juttu, että ei voi lapsilla olla tällaista, näin, kun ei ole kotimaista kieltä tässä. Mitä lapsia kiinnostaa? Ei todellakaan. Suo kiinnostaa. Sä oot idiootti. Just näin. Ja siis kantelussa nostettiin esille myös se näiden nimien lisäksi, että liikuntapalveluita esittelevillä nettisivuilla olisi ainoastaan suomen ja englanninkieliset osiot. Niissä ei siis välttämättä ollut lainkaan toiminnan esittelyä ruotsin kielellä. Mm-hmm. Niin tämäkin on nyt sitten... On ollut jollekin iso ongelma. En minä, kyllä mä en tota. Kyllä on ihmisillä tylsää. On. Mä siis täällä joku heitti hyvän, että miksi ei vaan kaupallisteta. Tiedätkö, että hän ehdotti just, että olisi jotain niin kuin sponsoroituja. Niin, kerhoja. Niin, tai siis niin kuin, että niin päiväkoti. Aa, ryhmi, päiväkoti. Niin. Että joku voisi olla just silleen niin kuin Little Sörnäinen. Hei kaikki Little Sörnäisten lasten isit ja äitit. Esimerkiksi. Eikö sille, että ne olisi jotain niin sponsoroitua? Sitten voit ostaa niin kuin kummi päiväkotiryhmän itsellesi. Porin teräsputki. Oi. Vanhemmat. Se olisi helvetin hauskaa. Se olisi ihan helvetin hauskaa. No se, sit siellä. Joo. Maalaamon Pentti Koskinen, OYAB. No niin, tulkaas kaikki Kaalimadonkin porukka sieltä. No eikö toi ole vähän outo toi? No mut hei, ne makso. Niin. Ne makso. Iso summa. Ja kärkkäys. Saa tästä nimestä. Ai saakeli, ois se hauska. Ois. Miettiinkö ite oma... Ihan silleen huvikseen, mutta ei, mä ostin omalle yritykselle kanssa. Kyllä, yhden kummiryhmän. Hakunilasta.
Saa kato vähän mainostuloa siinä samalla. Joo. Siellä ne pyörii meidän päiväkodin pihalla. Meidän liivit päällä. Niin. Päiväkodin pihalla sana kiinni. Että. Selässä lukee kusiputket Oy. Joo. Täällä on Ylen nettisivulla on mielenkiintoisia uutisia. Muun muassa kyttyrälohen raatoja kertyy Tenon rannoille ja sen haistaa. Vapautuvat ravinteet voivat muuttaa pohjoista luontoa. Mm-hmm. Tykkääkö hänen lohet vähän kyttyrää siitä? Voi se olla. Vaihtaako Intia nimensä? Tästä on kyse. Amerikaksi. Amerikka ja Pentti. Tästä käydään kovaa kiivasta keskustelua. Onko Intia tulevaisuudessa Markku? Vitsi, se on siisti. Markun pääkaupungissa. Kyllä, New Delhissä. Joo. Älytön määrä porukkaa siellä. Ja tietää, saa helposti vattaan sekaisin, niin siellä on myös sillä, että on niin bakteerikanta niin erilainen on siellä. Näin sitten, se on. Että sinne kun menee. Näin se on. Ja sieltähän on paljon sieltä Markusta, niin on tullut esimerkiksi, niin kuin, kun on tällainen tietysti niin kuin siirtomaa-ajan rasite, niin sitten on Briteissähän niin kuin paljon niin kuin IT-alan insinöörejä ynnä muuta, kaikkea muita. Niin ja monet puhelinkeskukset edelleen, ne on Markussa. Edelleen. Joo. Markkulaisia ravintoloitakin ympäri. Niin. Pitäisikö mennä markkulaiseen syömään? Onko niissä niinku naanleipää? Niinku? No on niissäkin myös. Markkulaisissa. Joo, markkulaisissa. Oikein hyvin. Ai se on kyllä hyvä. Hyvä korma. Joo. Joo mä tiedän hyvän markkulaisen, missä on hyvä korma. Onko Markussa myös sitten butter chickeni? On sitä siellä. Ai, voikanaa siihen. Oi. Mutta siis mun mielestä siis ylipäätään ne pitäisi olla sellainen systeemi, että jonkun tietyn väliaikojen välein, niin maitten pitäisi vaihtaa nimensä. Mm. Niin. Se olisi kiva. Se olisi ihan mahtavaa. Mm. Koska nykyään, sitä on tapahtunut aikojen saatossa vaan silloin, kun maita on yhdistynyt tai valtioita on kadonnut ja on tullut uusia, niin sitten niistä on tullut jotain muuta kuin mitä ne on. Mutta kyllä se jotenkin olisi hienoa silleen, että no niin, 150 vuotta on rullattu Suomella, ensi vuosi. On aika vaihtaa. Ensi vuonna on vaihtovuosi, kansanäänestys, tässä ovat vaihtoehdot. Suomi on jatkossa... Böndestan. Kyllä. Tai. Saakeli. Miten tämä meni läpi? Tai Iisakkila. Mä siis en sen enempää tiedä tuosta Intian nimenvaihdosta, että mikä siinä on takana tai mitään tämmöistä. Kattelin täältä vaan Wikipediasta, että mitä valtioita on, jotka on uudelleen nimetty tai ovat vaihtaneet nimeään sitten niinkö sen jälkeen, kun ovat itsenäisiä ollut, niin esimerkiksi Taimaahan on ollut ennen Siam. Siam? Joo. Maan hallitus ilmoitti vuonna 1939, että maan nimi on englanniksi Thailand. Nimi vakiintui, samoin sen erikieliset variantit, kuten Suomen Taimaa. Mutta ennen sitä se oli Siam. Joo. S-I-A-M. Siis vaikka se olisi niinku edelleen Siam, niin osa suomalaisista silti taivuttaisi sen väärin. Kyllä. Kertoessaan. Siammaan. Joo, me ollaan menossa sinne siammaiseeseen. Taimaaseen. Se on siis Siammaahan. Joo. Se on kyllä sillä, vaikka mä itsekään ole mikään kauhean kieliopillinen ihminen, niin on grammatikista oikein tarvitse mitään, mutta siitä siis tulee kyllä mun aivoihin aina joku pieni säädö, kun kuulee, kun se kuulostaa niin väärältä, kun siis voi sanoa, että me mennään Thaimaahan, siis Thaimaahan, siis kun joku on, mennään Thaimaaseen. Sitten mä olen sellainen, don't do it. Mitä? Älä sano mitään. Seuraava viikon uutisissa. Thaimaahan matkalla ollut lentokone pudotettiin mystisesti jossain. Tai Thaimaaseen matkalla ollut. Joo, mutta se on ihan sama, mikä se nimi olisi. Joo. Eli, mutta ei näitä paljon ole. Ei näitä hirveästi ole. Suomi voisi olla Incestania. Cousinland olisi myös toinen. Se sopisi enemmän johonkin saarivaltioille kuitenkin, kun meiltä on ollut mahdollisuus mennä maata pitkin vaikka ja mihin. Niin. Ehkä enemmän jollekin saarivaltiolle, jotka on joutunut pörrää siellä omalla porukalla vähän pidempään. Islanti on jatkossa Cousinland. Tai sitten just niin kuin joku sanoi, top 3 yleisöäänestyksen jälkeen, Country McCountryface, Tikkurilan kirkko.
Country Mac, Country Face. Suomi seuraavat 150 vuotta. No ei sille mitään voi. Ja sitten se kaikki teet se persut ja isänmaan ihmiset, niin vitsi, se ärsyttäisi, kun joutuisi vaihtaa kaikki sloganit silleen, että hei, Country Mac, Country Face, Country Mac, Country Faces läisille. Jumalauta, tuo kiva semmoista panderollia heiluttaa, joo, jossakin ei mahdu millään kaikki tekstit siihen. Joo. Mutta olisi se ihan mahtavaa, että Incestania laisille. Sillä no itse asiassa, that's funny, koska se nimen, sen takia tämän maan nimi on se, koska niin, tämä on pysynyt aika näin, hyvin. Just näin, mutta siis Intia on tosiaan aikeissa on ilmeisesti vaihtaa maan nimeä, näin on uutisoitu viime päivinä lukuissa eri medioissa ympäri maailmaa. Mm. Ja Bharat on ilmeisesti nyt sitten tämä uusi nimi, mitä siellä haetaan. Joku tuolla osasi WhatsAppissa kertoa, että Intia on Bharat niiden omilla kielillä. Eli siitä se ilmeisesti jotenkin tulee. Mikä on sitten huonoin? Mitä? Jos se on Bharat, niin mikä on huonoin? Kiitos. Tämä oli kaikki, mitä mä enää pystyn tähän lähetykseen antamaan. Ankepi Kallio. Hyvä, parempi parat. Voiko siellä olla niin huono? Jos toi on niin paras, jos toi on kuitenkin paras. Kannattaako ostaa halvin? Jos on mahdollisuus ottaa. Kalle ei ole aina paras. Kalle ei ole aina paras. Nyt on kyllä. Ylä, rima, alhaas. Meidän joukkojen paras. Nyt on kyllä niin saatana tyhmää juttua. On kyllä, joo. Niin kuin samaan aikaan hävettää, mutta vähän ylpeä kuitenkin. Joo, että tää oli hyvin keksitty. Kun mä mietin, hei, tää on taas niitä hetkiä. Huonoin. Kun me joskus poistutaan pallolta niin ja on. Lähdetään oikeasti. Nyt kaikki pitää niin tyhmänä ja oli joo, kakka kyllä. Ja pissavitsiä ynnä muuta. Ja sitten myöhemmin, kun me ollaan kuoltu, sitten on silleen niin kuin, ne oli neroja. Niin fiksua. Ne oli niin neroja. Muistatko sen? Muistat sen parat. Hyvä, parempi, parat. Muistatko sen? Mind blown. Ei tuommoista vaan voi keksiä. Niin. Se vaatii jotain muuta. Sitten kun katsotte. Se vaatii jotain muuta. Sitten kun suomalaiset televisio on vallannut kaikki chattijuontajat, että kaipaatte, missä oli sitä fiksua ja intellektuaalia huumoria. Oh, Viki ja Köpi. Se oli parasta. Anteeksi, tai parasta. Just näin. Ai jumala. Just näin. Ai ja. No mutta. Jos muuten koittaa sanoa tällä tyyllä huonoin, niin tulee vesku ihan automaattisesti. Niin tulee huonoin. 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 Parat. Se on parat. Parat. Sitten parat. Tämä ei ole ainoastaan halvin, vaan tämä on myös parat. Markkinoinen parat. Kato, kun joku ottaa tästä internet-meemin, menee vuosi, niin Tokmanni tekee mainoksia tällä tavalla. Ei, kyllä, kyllä. Oi, ei. Onko teillä halvimmat hinnat? Ei, meillä on parhaat. Kaikkella. Mikä tämä juttu oli? Ai niin, joo. Vitsi, ne on kyllä fiksuja. Ehkäisin näin. Tässä joku laittoi, että melko paska viikko ollut. Kun unissakin vaan paska vessanpönttö juttuja. Yhdessä olin pytyllä ja jostain syystä pytty oli ulkona ja toimituksen lopussa huomasin, että pytty ei ollut toiminnassa. Aiempi käyttäjä oli paskunut pytyn päällä olevan painikkeen päällekin. Hauskaa ollut kuunnella teidän juttuja, kyllä. Joka tässä varmaan viitataan Jarin toimesta tällaiseen Inception-tyyppiseen tilanteeseen, jossa olemme syöttäneet koko viikon paskaa siis ihmisten niin mieliin. Joo, ja Ville ei ole valtanut pitää sitä poissa myös tästä torstain lähetyksestä, koska ihan viime hetkellä juuri ennen biisiaukua oli pakko livauttaa, että koirasi söi siis ihmispaskaa, eli lapsesi kakkaa oli syönyt kotona. Tilanne. Ensinnäkin, miten semmoinen tapahtuu? Niin. Mä en tämmöisessä taloudessa niin kuin rehellisesti mä en itsekään tiedä.
Koska siis tilanne oli voisiko se johtuu siitä, että te olette huonoja vanhempia? Tämä on hyvin mahdollista. Hyvä. Tilanne koska oli siis se. Se on aina vastaus kaikkeen. Tilanne oli siis se, että hajureseptoriini kertoivat, että kakkaa jossain. Kakkaa on jossain, että köntsät on housussa. Ja siitä sitten nappasin lapseni kainaloon ja alakerrassa jo sitten häneltä, että no niin, otetaanpa housut pois ja paita pois, että mennään sitten peseen peppua yläkertaan tai vaihtaa vaippaa. Ja siinä vaiheessa, kun mä sitten nostin hänet syliin ja lähdin kantamaan sitten yläkertaa kohti, niin vaimoni yhtäkkiä, että onko tuossa paskaa lattialla? Mä en tajua, miten se on sinne tipahtanut, miten se on sieltä niinkö vaipasta sinne voinut päätyä, mutta siinä oli kakkaa lattialla. Ja sitten mä sanoin, että oliko se silleen niin kuin, että mulla on kakalatialla. Toi ei tiedä, mutta mulla on kakalattialla. Kyllä kaikki tiedettiin siinä vaiheessa, että siinä on kakkaa lattialla. Sen tiesi myös meidän koira Frank, kun mä sitten sanoin vaimolle, että voitko hoitaa ton joo. Pienen ootko varma, että et sanonut, että Frank, voit sä hoitaa ei, ton? Kyllä mä ja sanoin, Frank oli vaan sillä, että yes sir! Osoitin vaimon ja sanoin, että voitko hoitaa tuon pois, kun minä menen sitten ylös vaihtaa tyttärellemme vaippaa. Ja hän sanoi, että hän hoitaa. Ja sillä samalla saakeli salama sekunnilla huomataan, että ei tarvii enää hoitaa. Okei. Frank oli. Ei! Siinä se veteli sen. Ei se nyt mikään niin hirveä iso palo. Joo, mutta kuvailla ei tarvi. Ei tarvi kuvailla. Pyyhki kielellään huulia ja katso, että mitäs nyt. Ei. Mä että nyt, että mä menen nyt tuonne ylös, anna sille dentastiksi. Pesee hampaat. Ehkä sit vähän helpottaa, mutta ei hän ollut moksiskaan. Ei mennä ja koirathan dikkaa. Joo, ei mennä details. Ei mennä detailseihin. Ei. Koska just tätä, että mä en jotenkin halua miettiä vaan sitä. Mutta mua siis tässä asiassa nousee yksi kysymys. Kun tiedän, että täällä tulee viesti, että joo, tää on käynyt. On käynyt tämä sama keissi itselläkin niin taloudessa, missä on lapsia ja sitten on koira ja näin poispäin. Niin mä vaan mietin sitä, että koirat on niin aina tietyissä määrin niin tosi fiksuja ja sitten ne taas ei ole. Niin tietysti se ei ole niin fiksun olion merkki, että se on paskaa. No ei se. Se ei ole. Ei se kyllä ole. Se ei ole ja se aina sen takia se niin kuin shokeraa. Se vie niinku koulutetuimmankin sotilaskoiran arvosta jotain pois. Aika jos näet paljon. Sen, että niinku esimerkiksi mietikää, että on sellainen huippuunsa reenattu sotilaskoira jossain sotatantereella. Joo, joka sit siellä edetään, osaa vaikka haistella pommeja tai siellä, mitä tahansa. Sitten siellä niinku edetään eteenpäin ja ollaan lähestymässä jotain kohdetta ja se on ehkä sellainen niinku väijytys. Joo. Ja sitten ollaan sellainen niinku Alfa vielä perusilla kuule. Joo, edetään kaikki tässä samassa rivissä vaan hiljalleen. Vapautetaan koirat tuossa sitten vähän lähempänä kohdetta. Asia selvä. Ja sitten pikkuhiljaa mennään eteenpäin. Sitten siinä joku viittoo sormilla, että hei, tästä eteenpäin. 2D-kiennotetulla. Jes, hyvä. Sä, hei, ootko? Mitä? Ei jumalauta. Tai koira sua ihmispaskaa tää. Voi vittu. Onks meillä toista koiraa? Tää koira pitäis niinku 30 sekunnin päästä tehdä elämänsä sotasuoritus. Raatteet ja ristiritari. Ja se syö paskaa tossa. Ei ihan hirveä. Luotat sä niinku sen koiran käsiin elämässä siinä? En mä voi luottaa. Sen takia se on niinku musta aina niin hämmentävää, että ne tajuaa niin monta asiaa, mutta sitä ne ei tajua. Että tätä ei kuulu syyä. Niin, että se makuaisti voi olla jotenkin niin erilainen. Uh-huh. Sitten myös sitä, että ajatteleeksi sitä. Silleen, että onks koira silleen, kun se päätyy sitten kyseisen tuotteen pariin, niin silleen, että ihmisen. Onks se niinku silleen? Siis mä veikkaan, että on. Että se tajuaa silleen, että premium paskaa. Että mä ei ole ymmärrä, mitä mä tarvitsen. Oma koirani kyllä niin kuin vetelee hanhen kakkaa ja pupun papanoita ja kaikkea muuta. Mutta jos mä oon käsittänyt ihan oikein, niin se niin kuin ihmistuotos on niin kuin joillekin koirille sitä ykkösherkkua. Joo. Mikä on niin kuin hyvin surullista. Mm. Että mäkin kannan niin kuin kilokaupalla kaiken maailman naksuja, korvia ja tikkuja ja nappuloita ja kaikkea muuta. Hemmetti kämpille.
Niin sit toi on kuitenkin se, mitä se niinku mieluusti vetää. Niin. Joo. Aina kun sä laitat vessaoven kiinni, niin hän pettyy. Niin, no en mä tiedä. No mut ei mennä. Mutta näin mä oon ei mä kuulu, eikä siihen tarvi mennä sen enempää. Ei mennä enempää siihen, että tämä viikko on ollut tänne paskaa, kuten joo, mennään muihin aiheisiin. Ollaan tässä todettu, mutta mun mielestä siis hyvin mielenkiintoinen aihe, siis just sen takia, koska mietitte, että ne koirat on sellaisia, niin kuin, mä en muista mikä se kaikista kehittyneen koira on just, joka niin kuin, koiran rotu, joka osaa jonkun 200 sanaa tai jotain, siis sille ymmärtää. No, mutta onhan se, jos ne pystyy haistamaan jonkun hemmetti rekan sisätiloista vaikka rahaa. Mm. On se nyt aika absurdia. Sanotaan näin. Tämä on, on isoin ristiriita. Ja mun mielestä ehkä koirat todistaa sen, minkä takia kaikille pitäisi antaa aina mahdollisuus. Niin ihmisten keskuudessakin. Se, että meillä on ihmisiä, joista me ei tykätä. Siellä työpaikalla on se joku raja, jota sä vihaat niin kuin syvästi. Sä et oikein tiedä miksi. Mutta lopulta pitäisi aina muistaa, että kyllä rajakin voi olla niin kuin hyvä tyyppi. Mm-hmm. Koirissahan se näkyy just parhaiten sen takia, että voi olla koira, joka on sun hengen pelastaja. Se koira haistaa esimerkiksi sun verensokerin. Kyllä. Ja niin kuin sen, että ja ilmoittaa, että nyt hei, pitää ottaa insuliinia. Niin se on se just se kaikista isoin ristiriita, että se sama otus, joka pystyy kertoa sulle tarkkaan, että hei, nyt pitää tehdä näin tai sä delaat. Joo. Ja sillä aikaa, kun sä otat se sun lääkkeen, niin mä käyn semmoista paskaa tuolla. Onks ok? Niin se niin kuin silleen, että mä yritän sanoa sitä, että tässä on tietyllä tavalla semmoinen kaunis ympyrä sulkeutuu, joo, että kaikki ne virheineen päivineen ihmisissä voi olla niin kuin koirissakin hyvää että huonoa. Mm. Koska jos nyt mietitään osku sitä, että sä joutuisit vaikka johonkin kirurgiseen toimenpiteeseen, niin luottasit sä kirurgiin, joka tulee leikkaussaliin ja olisi maailman paras siinä työssä. Ja osaisi pelastaa, ja se olisi tehnyt niinku tuhansia leikkauksia. Sä että se pelastaa sun hengen. Sä tietäisit, että se on pelastanut monien henkiä. Sä tietää, että se pelastaa sunkin hengen. Mm. Mutta sä makaat siinä lavetilla ja katsot tälleen ulos se, että leikkaussa olisi sellainen iso ikkuna. Ja sä näet, kun viimeisenä asiana ennen kuin hän pesee kätensä ja laittaa kamat päälle, niin hän siinä pari palaa paskaa syö naamaa. Niin Tämä on niin kuin koirien maailmassa, tämä on se ristiriita, mikä niin on musta ihan käsittämätöntä, että miten niin fiksu voi olla niin tyhmä samaan aikaan. Joo, se on ihan älytöntä. Noniin, näillä mennään. Tuoksu, kynttilä, vampyyri, ketsuppi, purulihakset ja kurpitsa. Joo. Selvä. Omaa korvaa kuulostaa hyvinkin tuoreilta aiheilta. Mm. Alkaa muistaa, että tällaisia olisi ollut. Käynnissä on siis Vitsilinko 2.0 aina näin torstain shown lopun kunniaksi ja vähän kyllä jää itsellä ohkaiseksi kyllä tällä kertaa. Mm, no joo, mulla ei jäänyt. Okay. Ai sulla ei jäänyt? Ei. Okei. Okay. Ei eikä Oskullakaan, meillä on kaikki. Oskusta näkee silmistä, liekit palaa siellä ja valmiina ollaan naurattamaan kansaa. Mulla kyllä jäi. No, nämä oli sun valitsemia aiheita kuitenkin. Nämä oli mun valitsemia aiheita, mutta tällä kertaa ei se aina lähe. No ei, tietenkään. Ei voikaan aina lähteä. Ei se aina lähe. Hei, mutta olisi kiva nyt edes niin kuin, että on, mulla kerran kuukaudessa tehdä, edes. Mutta mitä? Kerran kuukaudessa. Mulla oli viimeksi hyvin. Oli, tosi. Äidinkielivitsiä. Oli. Mitä sä muistat joku tuommoista? No mä muistan kaikki parhaat. Sä muistat kyllä kaikki aina omat saavutuksesi kyllä, mutta sitten kun kysyy jotain työasiaa, niin ei mitään hajua. Ei mitään hajua. Silloin mä kaivan aina infon sitten, jos sen mä heti muista. Siinä mielessä mä oon eka vitsi hyvä työntekijä. Toinen vitsi vinnät. No aloitat sä? No mä voin aloittaa. Mulla on kaksi. Kaksi? Hei! Mulla on kaksi. Kaksi? No eikö mä jumituin liikaa. Jumituin liikaa. Osku. Pari kohtaa. Mm. Sano säkin jotain. No. Kaksi? No et sä nyt voi mulle sanoa. Miksei? No voi, sä sanoa, mutta et no, sä voi mulle sä sanoa. Aha, alkaako täällä olla joku arvoasteikko vai? Kuka täällä voi sanoa kellekin? No mitä? Ei, mutta se on sillä, mä muistan semmosia torstaita, kun teilläkin on ollut kaksi. Tai ei, mulla on ollut kahta varmaan moneen vuoteen. No. Onko ollut koskaan elämässä sen kahta? Mut hei, siis tää on vähän sama juttu kuin silloin, kun sä jätit aikoinaan yleensä aamuaikoina sinne tänne tonne kilpailun väliin ja joku laittaa, että se on vittu sun työ kilpailla.
siinä kisassa. No mutta kun mulla vähän jäi niin... Niin onks tää silleen vähän sama, että se on vittu sun työ keksiä enemmän kuin kaksi vitsiä. Mä jäin niin kahteen jotenkin no, sä kiinni. Sä oot anteeksi. Mulla oli siis, mä jäin jotenkin tähän tuoksukynttilään esimerkiksi. Joo. Niin mulla niin pyörin vaan mielessä, että tilallinen. Niin kuin, että joku ihminen, jolla on vaikka maatila, niin sitten se on tilallinen. Niin sitten niin kuin, tuoksukynttilällinen. Niin, ihan niin kuin surkeita, mistä niin kuin, ei. No mutta mä nyt kerron nämä kaksi. Okei. Mä kerron nyt. Ne on varmasti hyviä. Mikä sieni sopii hyvin makaronilaatikkoon? No. Ketsuppilovahvero. Vittu. Menikö? Meni. Kato. Okei. Joo. No mulla on tosi erilainen ketsuppivitsi teillä. Okei. Sitten mulla on toinen, että minkä Mr. Lothar kaivertaa Halloweenina? No. Kyrpätsä. Onne. Hei, se oli hyvä. Boom. Kynä tippu. Ja biisiaikana sait sitten aikaiseksi kyrpitsän. Kyrpätsä. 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 Joo, se oli hauska. Oli hauska. No niin, mä otan seuraavat. Mitä yhteistä on minulla ja tuoksukynttilällä? No. Molemmat haisee ja palaa loppuun. Ja saatiin teille vähän lisää töitä vielä. Mitä yhteistä on kurpitsalla ja sitten oskukämpällä? No. Molemmissa tiedetään olevan siemenkota. Ei. Panoluukku. Ra. Valkoisten miesten podcasti. Heteromiesten podcasti. Voisi kyllä panoluolaa. Koska se panee niin paljon. Yeah. Noniin. Yes. Jos vampyyri matkustaa, niin mikä sille voi tulla? No. Vampyyripuli. Ja sitten minkälainen ketsuppi niin menee ihan pitkin kasvoja ja rintapieliä ja kaikkea. No. Pukkake ketsuppi. Pukkake ketsuppi. Sehän menee ihan sinne sun tänne. Valkoisten miesten podcasti. Heteromiesten podcasti. No niin. Oliko ne siinä? Oli. No ei ne olekaan. Ei pesä. Ei nullakaan kuuhun mennä. No ei, mutta hei, mä sen täältä teen työni. No joo. Ei. Täällä joku yrittää oikeasti tehdä. Toinen kirjoittaa kyrpä ja yhden vitsin tuohon paperille ja sillä tavalla, että mä en keksinyt muuta. Hei, se on se työ keksi jotain muuta. Osku. Okei, no mikä se oli tai on tuoksukynttilän vastakohta? No. Vieksukynttilä. Tuo. Vie. Joo, kyllä mä tajusin sen. Sä et vaan nauranut. Okei. No. Valkoisten miesten purkia. No niin. Mikä on niinku maailman paras kurpitsan kasvattaja? No. Se on sellainen guru pizza. Oh my fucking god. Nyt on lähellä, että tää ei mene jatkoon enää. Tää on tosi lähellä nyt. Ja onks tää ekaa kertaa, kun Viki kirjoittaa lappua, että ei jatkoon? Se on hyvin lähellä. Sitten mulla on kaksi ketsuppivitsiä. No. Mikä on ketsupin sellainen kesäharrastus? Mä tiedän. No on, se on ketsuppilauta. Kyllä. Sitten tuolla oli sellainen bändi aikanaan kuin Las Ketchup. Joo. Niinhän oli sellainen kilpaileva bändi kuin Lassina. Vittu! Mitä paskaa! Mulla on kaksi vielä. Okei. Jos...
Jos on hampaat jalkon välissä, niin mitä se on sitten? No. Puru välilihakset. Ja sitten viimeisenä, mikä on perse, joka syö verta. Se on pymppyyri. Tää oli pojat. Mä muutan takas Poriin. Mä muutan takas Poriin ja mä keksin jotain muuta. Ihan sitten, mutta... Menkööt talot ja menkööt mökit ja kaikki. Mä en tällaista. Nyt sulle riitti. Mä en jaksa tällaista enää. Hei, mutta viikko... Pymppyyri! Joo, ei, elämees, ei, unohdetaan toi. Mikä on? Ei mikään. Pymppyyri! Pylly. Niin kuin pyhmyy. Ja vampyyri. Ei sitä voi selitellä. Te halusitte mut mukaan tähän ohjelma-asioon. Mä en tiedä. Tää on yhtä paljon meidän vika kuin sun vika myös. Sä oot paikassa, mihin sä oot kyvytön ja me ollaan, meillä ei ole sitä Helsingin kaupungin 5 000 € kuukausipalkkaa palkita oikeita ihmisiä ja rekrytoida oikeanlaisia ihmisiä. Se on totta. Tässä myös joku kysyi, että eikö tullut yhtäkään siis Pekon kurpit viestiä. Ei tullut muuta yhtään. No, mutta täällä, hei, Oskun puolustukset täällä muistulee, että pymppyri jatkoon ja pelasti tämän koko ohjelma-osion. Saakeli. No. Pymppyri. Se oli yksi kaikkien aikojen. Joo. Pymppyri kuulostaisi sanalta, tiedät sä just, kun joku niin kuin 4-vuotias tulee sillä ihan näin. Hän ei mitään jakkosina tänään kouluun tänässä. Sitä siellä, no mä en sano ihan kaikkea selvää, mutta niin. Sitten sehän, ei kankkanynttööri. Mikä? Kankkapimppööri. Onks toi joku siis sana? No se sano sille, on hauska. Sitten on sellainen, että okei, thank you. Thank you Ted. Thank you Rick. Thank you, thank you. Thank you Bert, kiitos Bertti. Hey.